Tämänkertaisessa Tee se itse -videossa näytän, miten sain aikaiseksi pyöreän himmelin. Himmelin voi laittaa tavallisen tapaan roikkumaan katosta, sen voi laittaa hyllylle ja kietoa vaikkapa ledivallot sen ympärille, tai sen voi laittaa vaikkapa huoneen kattovalaisimen varjostimeksi. Se tekee hienot kuviot kattoon ja seinille. Laskelmieni mukaan tähän pyöreän himmelin menee 360 kappaletta pillejä, mutta kannattaa varata ylimääräisiä. Käytin tähän himmeliin 5 sentin mittaisia pillejä ja halkaisijaksi tuli noin 30 senttiä. Aloitan ensin tekemään tavallisen 5-kulmaisen pyramidin. Viisikulmien ympärille tehdään 4- ja 3-muotoisia pyramideja. Pitkille sivuille tulee 4 ja nurkkiin 3. Se, mikä saattaa hämmentää ja pistää hahmottamiskyvyn koetukselle, on se, että näihin jokaiseen tulee tehdä pyramidi. Jos haluat, voit tehdä ensin 5-kulmion pitkille sivuille 4 ja sen jälkeen vasta 3. Itse päätin edetä järjestyksessä ja rakentaa kuviot sitä mukaan, kun etenen 5-kulmien sivuja pitkin. Kuvio jatkuu koko 5-kulmion ympäri. Tämän jälkeen edetään samalla kuviomuodostelmalla. 4 sivu on yksi 5-kulmion sivuista. Kuviota voi jatkaa mistä tahansa, kunhan etenee samassa kuviomuodostelmassa. Jatkan kuvion tekemistä niin, että huomioin 4 yhden sivun yhtenä 5-kulmion sivuna
joten lisää vain 4 pilliä. Viisikulmion pitkälle sivulle tulee 4, kulmaan tulee 3. Kierrän viisikulmion ympäri samalla tavalla kuin ensimmäisen viisikulmion. Viisikulmion sivulta puuttuu enää 4 ja nyt riittää 1 pillin lisääminen, koska 4 muut sivut ovat jo rakennettu. Seuraavaksi tehdään uusi viisikulmio, mutta koska 2 sivua on jo valmiina, riittää, että lisään 3 pilliä. Nyt voin taas jatkaa kumpaan suuntaan haluan. Seuraavana on 4, kolmio, 4, kolmio ja 4. 3 neliön sivusta muodostuu 3 sivua myös viisikulmiolle, joten riittää, että lisään 2 pilliä. Neliö, kolmio, 4. Tähän lisätään 3 pilliä. Käsissäni on nyt 2 viisikulmiota, joiden väliin tehdään 4. 4 puuttuu vain 1 sivu.
Kannattaa huomioida pillien sitomisvaiheessa, että lanka ei kiristy pillien päälle, vaan tipahtaa pillien väliin. Muuten lanka saattaa löystyä myöhemmin, jos lanka tipahtaa pillien päältä pois. Viisikulmion kulmaan tehdään kolmio ja tästä jatketaan taas neliöllä. Kulmaan kolmio ja nyt riittää taas yksi pilli, koska kolmion 2 sivua on jo valmiina. Kahden viisikulmion molemmat kulmat kaipaavat kolmiota ja taas riittää yhden pillin lisääminen. Neliö, kolmio, neliö, kolmio, neliö. Kahden pillin lisääminen. Nyt on 4 neliön sivut valmiina, joten viisikulmion tekemiseen riittää yhden pillin lisääminen. Himmeli on jo lähes valmis. Puuttuu enää 2 neliötä ja kolmio niiden välistä. Jos aiot tehdä tästä lampun varjostimen, kannattaa tässä vaiheessa jättää tilaa lampun lisäämiselle. Pallo on nyt valmis ja muotoa voi vähän korjailla tarvittaessa.